No Ruman klubin ero tietysti sen verran siinä, että kun täällä on noin kamerat tuossa ja sitten se tulee suorana pihalle kai radiostakin ja kaikkea, mutta ei se sitten taas varmaan vaikuta siellä lavalla mitenkään. Paitsi että vituttaa kahta kauhean myös unohtaa jotain teksteitä tai jotain tällaista. Onhan se mukava aina, että tämmösiä, ei näitä nyt kuitenkaan niinku liian usein oo tämmösiä suoraan. Tässä tyylisessä rock-kulttuurissa Suomessa tai tässä koko skenessä tai miksi tänne sanotaan, tässä Suomen rock-maailmassa, mikä on niinku aika tylsää ja samaa koko ajan, niin kaikki poikkeuksellinen, niin on aina mielenkiintoista. Väkivaltatilastojen Mihail Schumacher, eli kiistaton ykkönen. Kun asuu sellaisessa paikassa, niin totta kai se vaikuttaa. On se jotenkin ankea toi Satakunta tietyllä tavalla. Tai kyllä se satakuntalaisuus on vähän sellaista juroutta. Ehkä se on sellaista, että varsinais suomalainen vittumaisuus ja hämäläinen hitaus yhdistetään, niin se on satakuntalainen. Me ollaan ylpeitä siitä. Ja sitten, jos otetaan nämä arvoisat kollegat, saman levyyhtiön hemmot, kotiteollisuus, niin
sehän kun ne puhuu sitä Itä-Suomea, niin tuota, se on aina helvetin hauskaa. Melkein kaikki, mitä ne tyypit sanoo, niin on tavattoman hauskaa. Ja tässä porilaisuudessa ja satakuntalaisuudessa on se juttu, että sano mitä tahansa, niin se ei ole hauskaa. Se kuulostaa vaan tyhmältä. Niin, no eihän me olla alkuperäisiä porilaiset. Meidän täytyisi nyt keskittyä tähän porin kielen käytön sisäistämiseen. Että saa sitä niin kuin tuonoislangi. Ei kun miten se on. Niin, että saataisiin välittää itsestämme entistä tyhmempi kuvaa. Siis kyllä näitä haastatteluja, kun näitä kun kuuntelee joskus jälkeenpäin, niin kyllä se porin murre sieltä löytyy sille siellä täällä kauhistuu, että kuulostipas taas huonolta. Mutta mitä sitten? Alunperinhän me ollaan Harjavallasta ja se on kanssa sellainen teollisuuskaupunki, että se on erilainen kuin jotkut ne naapurikunnat, mitkä on taas maatalousjuttuja, niin se on ihan eri fiilis ja mentaliteetti. Niin kuin se, että siellä sellainen kaktus tungetaan pyllyyn, niin se on semmoinen Harjavalta-meininki. Harjavalla kaupunki varmaan nyt antaa meille jotain ylimääräistä rahaa tuonne Karmarokkiin tästä lausunnosta. Anna mun onnistua, en tiedä kuinka olla valla. Kenen äänellä puhua? Kenen äänellä puhua? Kenen äänellä puhua? Metalli sydän. Hetkeen kauppaa ystä pyydellä. Metalli sydän. Laskelmoi laulunsa, metalli sydän.
Kuinka korkein poistin, vaikka seura miellytti. Että olisin mies, vahta mikään ei viittaa siihen, että olisin mies. Kukaan tilani ei viittaa siihen, että olisin mies. Ei onko hattua tuntessa, se ei oksi häntä luule. Jos hän on se, niin on se kyllä muuttunut. Ehtaanko mennä kysymään, no ei kai se niin väliä. Jos sä oot sä, niin oot sä paljon muuttunut. Pyhäjää, alkaheilu, pyhäjää, alkaheilu, pyhäjää, alkaheilu, pyhäjää. Viititä minua, viititä minua, viititä minua, viititä minua. Kohta mikään ei viittaa siihen, että olisin mies. Kohta mikään ei viittaa siihen, että olisin mies. Tämä asuri ei viittaa siihen, että olisin mies. Se on mahtava bändi. Musta Paraatio on loistava yhtyö, tai oli loistava yhtyö. Ja sitten, että se on kauhean luonnollista meille soittaa sitä tota synkkää kamaa. Ja tosiaan mä olin 11-vuotias silloin, kun mä sain sen peilitalossa levyn. Ja se teki suuren vaikutuksen. Ja mä olen sitä mieltä, että levyissä pitäisi olla sellaiset lätkät, että K16 tai jotain samanlaiset, mitä on niin kuin noissa elokuvissa on suositusikärajat, niin ehkä jossain levyissäkin pitäisi olla. Vaikutti niin voimakkaasti nuorena siihen ajattelumaailmaan, että se olisi varmaan eri ihminen, jos olisi kuunnellut vain pelkkää Duran Durania tai jotain tuollaista. Mutta sitten kun kuuntelin tätä Mustaa Paraatia, niin se oli aika ahdistavaa kamaa ja se vaikutti. Mä olin sellainen tarkkis nuori ja se vaikutti niin kuin tosi voimakkaasti, mutta sitten, että niin, ja sitten kun me perustettiin bändiä, niin sitten me tajuttiin, että molemmat on kuunneltu sitä. Ja pilalla oltiin jo silloin. Ja sitten tietysti suuri syy on siinä, että kun ne putosi niin luonnollisesti. Tai siis se on mun mielestä kaikkein tärkeintä melkein siinä, että ei väkisin niin kuin hae jotain juttua, vaan koitettiin vaan soittaa niitä biisejä. Ja sitten se vaan tuli sieltä. Niin kuin että nämä sopii meille. Olihan se, kyllä se tunnelma varmasti vaikuttanut paljon, niin kun itsekin on sitten kaikennäköisiä synkkyyksiä tullut soiteltua. Mutta on monet muut bändit ihan samalla lailla ollut niin meikäläisellä. Et se on ylpeillä ollut paljon suurempi se faneilu. No mä ymmärsin ne tekstit ihan erilailla kuin mitä minä ymmärtää nykyään, tietenkin. Ja se oli enemmänkin ehkä sellaista kauhuromantiikkaa tai jotain sellaista. Vähän niin kuin, että jos dikkaili kauhuelokuvista, mitä en silloin nuorena tehnyt, kun se oli liian painostavaa, mä en uskaltanut katsoa mitään sellaisia. Niin samalla tavalla niin kuin ne vaikutti, ne tekstit ja se biisien tunnelma. Että se oli sellainen, niin kuin kauhuelokuva tai sellainen joku semmoinen
joku semmoinen synkkä maailma, mihin oli niinku kiva paeta. Sitten kun oli tosiaan sellainen tarkkisnuori, että ei ollut varmaan mikään niinku kauhean suosittu tyyppi, että semmoinen tukasta vedettävä niin kaikki ne levynkannen kuvat ja kaikki oli niinku tärkeitä, ne Stefan Bremerin ottamat. Että tuolla jossakin on sellainen maailma, mikä on niinku niin, tuolla Helsingissä jossain ja tuolla on tuollaiset jotkut tyypit. Se oli vähän niinku satumaailma tai sellainen. Itse oli sellainen maalaiskylän poika. Niin se oli niinku sellainen toinen maailma, mihin pystyi jotenkin niinku pakenemaan. Eli tämä on niinku elänyt sen kanssa jotenkin. Vittu vaikea selittää. Parotin biisissä on niinku basso ja kiipparit tärkeässä roolissa. Ja sit me ollaan niinku vähän pikkasen sovitettu sitä meille sopivaksi. Ja meidän rumpali soittaa hieman tanakammin kuin tämä alkuperäinen. Totta kai se muuttuu. Et kyllä se niinku kuulostaa maikarmalta, mutta niin tietenkin. No ylpeä laulu nyt, kyllä se uppoo ihan hyvin siihen. Se on myös sellainen, että se kertoo myös sellaisesta ihmissuhteesta ja niin kuin kaikki meidän biisit. Niin, tämä on vitu tyhmää analysoida näitä silleen, tai jotenkin eritellä, lyödä niin kuin johonkin palasiin niitä. Mutta ehkä kysymys on sellaisesta jostain, että kun ihannoidaan sellaista kauneutta ja sellaista, niin kuin, mitä nykyään niin kuin mainoksissa ja kaikissa. Että ei se playboy-tyttö välttämättä olekaan se kiinnostavin, vaan että niin kuin ihmisessä on jotain. Et se kuulostaa nyt vähän kliseiseltä ja sitähän tämä on, että, niin kuin, että sieltä sisältä löytyy jotain. Ja yleensä se joku se pieni arpi siinä ihmisessä on se kiinnostava piirre.
että eihän sitä yleensä niinku välttämättä ihastu tai sillä tavalla niinku rakastukaan sellaiseen ihmiseen, mikä on jotenkin niinku sellainen liian täydellinen. Mulla on ainakin henkilökohtaisesti se, että se kiinnostavuus lähtee jostain muusta, siinä kuin se ihmisen jostakin persoonasta tai sillä tavalla. Vittu, tätä ei pysty selittämään. Ai rakkaus, vain tarve on.
kuin apatia. Asuatko täällä vai kadota hyvällä säällä? On niin ihana saada tuntea itsensä yksinäiseksi. On ihanaa saa tuntea vaivoa. Hyvä luoja toimii, lähtejäkkejä poimii. Yeah!
tässä vaiheessa biisin nimi on Pakko, mutta... Se tuskin. Mun mielestä se on helvetin huono biisin nimi, niin se varmaan muuttuu jossain vaiheessa. Et se on siellä projektinimi ja varmaan se biisikin joutuu johonkin suuntaan, mutta kyllä se niinku on sitä kamaa, mikä niinku seuraavan levyllä on suunniteltu. Mutta ei se välttämättä ole mikään niinku suuntaa näyttävä sen kummemmin. Et se on vain yksi Maikarma biisi muiden joukossa. Niin se on semmoinen siinä biisi, se ei nyt varsinaisesti ole mitään uutta. On ihan sama biisi kuin kaikki muutkin meidän biisit. Niin kaikki bändit soittaa vasta yhtä biisiä, minkä ne on osannut tehdä, niin varjoi sitä. Se on sitä peruskarmaa se biisi. Se kertoo yhdestä suhteesta tai sellaisesta suhteesta, mikä on nyt voimissaan ja silloin se ei ollut. Ja mä luulin, että mä näen sitä ihmistä enää koskaan ja sitten mä näinkin. Se on tosi tarina, se tapahtui tuolla Kauppatorin rannassa. Lostari-reissun jälkeen. Tai joku tällaisen muun baarireissun jälkeen. Muistakaa painaa mieleenne tulevan rakkaan tarkemmat tuntomerkit. Aamukin ja autiota Kauppatorilla me on tunnettu toisia. Mikä sä oot? Taisit ajatella Suomen linnan vaikuttaa liikkunut. Piti erota. Seuraava levy, niin kun, että nyt me lähdetään olla maaliskuussa studiossa. Meillä on Gabi Hakanen ja Halmkruuna Janne tuottaa
seuraavan levy, että ne sit varmaan potkii meitä perseelle, että älkää tehkö noin, tehkää näin. Slaavilaista melankoliaa. Sitähän se klisee kuuluu näin. Ja me olemme Satakunnan sosiopaatteja ja tuota, paholaisia ja synkkää kamaa. Joo, siellä melodia joukossa ja ehkä nyt on enemmän tarinoita. Et ennen ollut aika runollista tai silleen sanotaan, että on ollut ehkä vähän kryptisempiä tekstejä, niin nyt näyttää tekstien puolelta olevan silleen, että on ehkä helpommin lähestyttävää tarinaa. Se kiinnostaa tällä hetkellä itseä. Tai sit, en tiedä välttämättä vielä sitten, että jos vaikka kurssi muuttuu jossain vaiheessa. Jos me yhtäkkiä vaikka menetämme järkemme. Saarelle koko ja elää täällä rauhassa.